Hyvää huomenta Inderesin aamukatsauksen lukijat ja kuulijat. Puhutaan tällä videolla analyytikko Jesse Kinnusen kanssa Investors Housesta ja kysytään, miltä yhtiön osake näyttää nyt sijoituskohteena. Jesse, aivan alkuun esitellään yhtiö kuulijoille. Mikä on Investors House? Investors House on vuonna 1928 perustettu kiinteistöalan aktiivinen sijoitusyhtiö, jonka keskeinen tavoite on omistaja-arvon kasvattaminen. Yhtiö toimii koko kiinteistöliiketoiminnan arvoketjussa ja tavoittelee vähintään 10% vuotuista kokonaistuottoa sijoittajille. Yhtiön tasearvo oli syyskuussa noin 16 miljoonaa euroa ja nettotuotto oli koko portfolion noin 5,9%. Ja yhtiö raportoi kaksi segmenttiä. Kiinteistösegmentti, jossa on oman taseen kiinteistösijoitukset ja sitten palvelut-segmentti, joka sieltää kiinteistövarallisuuden hoidon, palvelut ja sitten rahastoliiketoiminnan. No Investors Housein keskeisenä käsitteenä liittyy arvoketju. Mitä se oikein tarkoittaa? Joo, eli yhtiö toimii koko kiinteistösijoittamisen arvoketjussa ja tämä on niin kuin keskeinen, mikä erottaa sen perinteistä ostaja pidä kiinteistösijoittajasta. Eli yhtiö toimii koko arvoketjussa alkaen tontin hankinnasta, rakennuttamisesta, kiinteistökehityksestä, omistamiseen, kiinteistövarallisuuden hoitoon ja rahastojen hallinnointiin. Ja tämä mahdollistaa sen, että yhtiöllä on enemmän kasvumahdollisuuksia ja se pystyy allokoimaan pääomaa tässä arvoketjussa kulloinkin näkemyksen mukaan optimaalisesti ja sitten yltämään tähän vähintään 10% kokonaistuottotavoitteeseensa. Track record on hyvä yhtiölle. Joo, jos katsoo, niin nykyinen hallitus ja johto aloitti 2015 alussa ja osake on tuottanut siitä noin 8% vuosittain, mikä on niin kuin kohtuullinen taso. Jos katsoo niin kuin tarkemmin trackia sitten, niin 2015-2017 oli erittäin vahvaa kehitystä. Se oli oman pääoman tuotto oli yli 20% keskimäärin. Mutta tämän jälkeen sitten kannattavuus heikkeni merkittävästi. Ja tämän taustalla oli meidän arvion mukaan tämä Orava asuntorahaston 25% osuuden hankinta, eli nykyinen Ovaro kiinteistösijoitus. Ja sitten niin kuin se tapahtui 2017 lopussa vaihtotarjouksella, ja tämän myötä sitten yhtiön oman pääoman tuotto laski tuonne keskimäärin 5% tasolle. Eli heikolle tasolle. Ja tämä vaikuttaa tällä hetkellä epäonnistuneelta hankinnalta tämä Ovaro sitten. Jos katsoo vielä trackia sitten, niin me ollaan tässä laajassa raportissa käynyt tarkemmin läpi näitä yksittäisiä hankkeita, mutta yhtiö on niin kuin yltänyt tällä aktiivisella arvonluonnilla, eli kiinteistöjen ostolla, myynnillä, aktiivisella nettotuoton kasvattamisella, esimerkiksi vuokrausasteen nostolla ja kulujen laskemisella, ja sijoituskohteiden strukturoinnilla on yltänyt tämmöiseen 14% vuotuiseen tuottoon, eli tämmöiseen irriin, eli sisäiseen korkokantaan. Eli nämä yhtiön track ei perustu pelkästään niin kuin Excel-rahaan tai arvonmuutoksiin, vaan on ihan niin kuin konkreettista kassavirtaa, mitä on saatu näistä hankkeista. Eli tässä mielessä niin kuin meidän mielestä yhtiön track record on hyvä. No mitä vaihtoehtoja yhtiöllä on nyt Ovaron suhteen? No IHn ylimääräinen yhtiökokous, myös hallituksen valtuudet jakaa nämä Ovaron osakkeet IHn osakkeenomistajille. Ja nyt joulukuussa sitten yhtiö päätti jakaa osan näistä omistuksistaan IHn osakkeenomistajille. Ja nyt IH omistaa noin 20% tästä Ovarosta edelleen ja on viestinyt selkeästi, että haluaa irtaantua myös lopuista omistuksista. Ja nämä voisi joko sitten tapahtua joko sitten jakamalla osakkeenomistajille tai sitten myymällä nämä osakkeet. Kumpi vaihtoehto olisi osakkeenomistajan kannalta parempi? No me nähdään, että tämä niin kuin jakamisen huono puoli on se, että yhtiön omavaraisuusaste heikkenisi jonkin verran. Mä arvoin, että se laskisi noin 47% nykyisestä syyskuun 54%. Se on sen huono puoli sen jakamisen. Mutta jos ne myytäisi, niin sieltä saataisiin sitten 8 miljoonaa euroa kassaan rahaa, mitä voitaisiin käyttää kasvuhankkeisiin. Ja tämä omavaraisuusaste ei heikkenisi niin paljon. Mä arvoin, että se voisi heikkenä 52%. Mutta sitten niin kuin myymisen haaste on se, että voi olla vaikea myydä näin iso omistusosuus ilman, että antaa merkittäviä alennusta nykykurssiin. Ja myös sitten niin kuin toinen vaihtoehto on koko Ovaron myyminen, mutta sitä me ei pidetä kovin todennäköisenä, koska se todennäköisesti vaatisi niin kuin kannattavuuskäänteen ennen kuin sitten saataisiin koko yhtiöstä hyvä hinta. No milloin Ovaron suhteen on odotettavissa uusia päätöksiä? Meillä on arvioita, että IH tulee todennäköisesti luopumaan tästä Q1-2020 loppuun mennessä näistä Ovaroista. Ja tämä voi sitten niin kuin aiheuttaa kertaluontoisen tappion IHlle, mutta se tosiaan ei ole kassavirallinen, se on kirjanpidollinen tappio. Ja me arvioidaan, että sille ei olennaista vaikutusta kumminkaan IHn kasvunäkymiin. No miltä osakkeen arvostus näyttää nyt? No me pohjataan IHn arvomääritys tähän meidän osien summalaskelmaan, missä arvo jaetaan eri komponentteihin, eli siellä on kiinteistöt erikseen, palvelut-segmentti ja sitten tämä hankekehitysliiketoiminta.
ja sitten vähennetään sitten nettovelat ja vähemmistöt. Ja siitä päädetään sitten tiettyyn arvoon, mikä me nähdään sitten, mikä on ihon arvo. Ja tämä on, mitä me, niin kuin, meidän mielestä pitäisi tämän kaltaista yhtiötä lähestyä. Ja sitten me ollaan annettu siihen sitten niin kuin alennus, siihen sijoitusyhtiön alennus. Ja tämän perusteella me nähdään sitten, että ihon osakkeen käypä arvo on 6,90 €. Se on meidän tavoitehinta ja tosiaan tällä hetkellä meillä on lisäsuositus osakkeelle. No, kiinteistömarkkinoilla on viime vuosina virrannut rahaa todella paljon. Miltä tämä yhtiö näyttää pidemmän aikavälin sijoituskohteena, eikä vain nyt näin lyhyellä aikavälillä? No, tuossa on muutamia juttuja, mitkä meidän mielestä heijastaa sitä, että yhtiöllä on myös niin kuin pidemmällä aikavälillä hyvät mahdollisuudet yllättää tähän 10% kokonaistuototavoitteensa. Tosiaan yhtiö toimii koko arvoketjussa, se ei ole riippuvainen mistään yksittäisestä kiinteistötyypistä, vaan se on, niin kuin, voi toimia opportunistisesti tavallaan siinä koko ketjussa. Sitten on tämä niin kuin yrittäjämäisyys, eli yhtiön johto, että muun muassa toimitusjohtaja on merkittäviä omistajia tässä yhtiössä, toimitusjohtaja omistaa noin 10%, heillä on niin kuin vahva kannustin kasvattaa omistaja-arvoa. Tämä on yksi elementti, mitä muun muassa sijoittajat yleensä usein aliarvioi, että katsoisivat, että johdolla on kunnolliset kannustimet. Kolmas sitten voisi nostaa tämä kulurakenne, että yhtiön liiketoiminnassa nämä kulut skaalautuu meidän arvioiden mukaan, eli pitkällä aikavälillä ne ei kasva samassa suhteessa toiminnan volyymin kanssa, jolloin tämä kannattavuus nousee kasvun myötä. Kiitos Jesse haastattelusta ja toivotaan, että Ovaron suhteen saadaan sijoittajien kannalta paras ratkaisu. Investors Housea voi tosiaan seurata interest.fi:ssä. Tässä vaiheessa hyvää joulun odotusta.